Thank you.
Thank you.
oikein paljon tervetuloa kaikki tänne joulukuiseen konserttiin. Nyt minulla on ilo ja kunnia pyytää kollegani harpisti Anni Kuusimäki tänne. Olkoonimassa soitammekin sitten yhdessä. Tämä äskeinen kappale oli siis Johann Sebastian Bachin soviopartitasta D-molle viimeinen osa Chatonne. Ja nyt pienen virityksen jälkeen soitamme hiukan ranskalaista musiikkia. Seuraava teos on Jules Massenin oopperasta Thaïs. Sen tarina ei vedä vertoja edes vanhoille suomifilmeille niiden juonille, mutta onneksi musiikki sen sijaan puhuu puolestaan tuosta oopperastaan hieno alkupaikka välisoitto nimeltään meditaatio. Thank you.
Charles Sibelius sävelsi lukuisia teoksia viululle ja pianolle, mutta monet niistä ovat aivan hyvin soitettavissa harvoa, siis se tekstuuri, mikä on pianolle sävellettyä. Ja valitsimme tähän konseptiin opuksista 81, 5 kappaletta viululle ja pianolle, numero 1 masurkka ja numero 3 vals. Thank you.
Ranskassa, siis jotakuinkin Sibeliuksen aikalaisesta puhutaan. Ja tuohon aikaan hän päätti lähettää soivan postikortin omalle rakkaalle vaimolle Englantiin. Ja tuohon aikaan se oli pakko tehdä niin, että otettiin kynää ja muottipaperia ja siihen kirjoitettiin sävelmä, jonka sitten vastaanottaja saattoi itse soittaa, jos osasi. Hieno idea. Tämä kappale on siis juuri tällainen soiva tervehdys. Salute amour, joka on suomeksi vapaasti käännetty. Nää hei rakkaani. Thank you.
Paganini. Tämä seuraava teoksen hän sävelsi alunpitäen viululle ja kitarille. Hän oli muuten itse erittäin hyvä kitarasoittaja myös. Eli Niccolò Paganini ja Cantabile. Opuksista yksi, 24 kaprisia soloviululle.
ja kaprisi numero 24. Thank you.
Seuraavaksi sitten suomalaisen viulunmestarin Konsta Jylhän erittäin kaunis kappale, Lain viulu. Sibeliuksen kuusi. Tämä on levyltä Elegia. Tämä on omia suosikkikappaleitani. Opus 75, numero 5 ja sävelletty 1919. Thank you.
Thank you.
Seuraava teos on Stephen Sondheimin käsiala säveltämästään ja sanoittamastaan musikaalista Pieni yösoitto 1973. Se nousi kovasti menestykseen Broadwaylla Yhdysvalloissa, New Yorkissa, ja sitten siitä tehtiin myös elokuva vuonna 1977. Pääosassa oli muun muassa Barbra Streisand, ja hän lauloi tuossa elokuvassa tämän seuraavaksi kuultavan kappaleen Send in the Clouds. Thank you.
tai sen kuvaus on Spielbergin elokuva vuodelta 1993, Schindlerin lista. Tuohon elokuvaan John Williams sävelsi unohtumattoman musiikin. Omisti sen itse Bermanille, joka sitten soitti sen tuohon elokuvaan. Tämä on nyt teema elokuvasta Schindlerista. Tämä konsertti viimeisen teoksen aikana.